Tosiaan, viime jaksossahan saatiin bussi kaivettua pois talviteloilta ja tämä video on syy, miksi se alun perin sieltä kaivettiin pois. Elikkä oli tuossa Pyhätunturissa synttärihommat ja retkuthan lähti kans edustamaan bussilla siihen ja hyvä meininki oli ja kovaa meni. Tässä sisältövaroitus semmonen, että tämä video sisältää taas aika paljon ryyppäämistä ja sekoilua, että semmosena pikkuinfona ennen kuin päästän videon pariin. Mutta toivottavasti tykkäätte videosta. Näitä nyt alkaa tulemaan. Bussi on saatu sisälle. Käydään katsoa mitä jätket on saanut aikaiseksi. Hello! Hello! Meidän kuvain? Kyllä. Joo. Mikä täällä on meininki? Mä ollaan kuivateltu tätä yö. Nythän me olemme valmiita lähdemme käymään päällikön synttäreillä saateri Pyhätunturissa. No niin. Mutta se tosi ei kannattanut laittaa liikennekäyttöön tyhjän päitä, niin mehän otimme siirtokin viikonlopuksi. Vellu liimaa. Tämä on korjaus. Liimas vastaan. Niin. Ja miten bussin siistees? No. Sehän se kerettiin viksata. Se oli vähän edelliseltä reissulta sillä lailla ryöttäinen niin sanotusti. Mutta Ville siivosi. Ville on siivonnut. Tuoksuu Vileda? Eikö? Joo. Sitten vaihdettiin vähän lampukka, tonne oli palannut vuosien varrella. Siivouksen yhteydessä löytyi muuten nämä, kellä puuttuu tekohampaat. Ne on täällä. Ne on löytynyt nyt, ettei tarvi enää niitä hakia, kyllä. Kenen? Täällä on välillä pikkuhousuja ja välillä rintsikoita. Nyt on tekohampaat jäänyt. No niin vai. Meininki on ollut hurjaa, kun se on raju. Täällä on vielä vähän viimeistelyä. Oi vitsi, niin se listahepaat irtos tuosta lattiasta. Joo, on ne jotakin saanut aikaiseksi. Alappa huoli. Äkkiä se aika kulluu. Mutta on se viime vuoteen verrattuna mitä lähettiin, niin nyt on aivan eri meininki. Että kuitenkin Kyllä. saatu suuri osa hommista viritettyä niin tikkiin jo viime vuoden aikana. Ja hampaat voi hakia täältä. Kyllä, tuntomerkkejä vastaan. No kun sopii tiettyyn suuhun, todennäköisesti sopii. Kiitos. Joo. Tässä pitää olla käynyt tuo entisöintikurssi, kun on uhanalainen tämä rahkasammal täällä. Näitä ei ole enää missään muualla kuin tässä pussissa. No, otettava hirmun varovasti. Ettei mene kato piloille koko habitus tässä autossa. Näin se on. Niin joo. Joo, eikä tuossa luonnonsuojelurikosta. Niin. Tulee Nimenomaan. taloudesta vielä. Joo. Katsopa. Oliko he kokonaan? Musta näkö. Ei. Miten? Tähän pitäisi olla joku ammatti. Katso. Tämä ei ole kuule kuin parkki. Hei. Tämä on just siitä paketista se. Joo. Ei, kato, tämä irtoaa koko pohon. Mä menen alas. Onneksi se antaa tommosen hienon sahtana työkalut, eli miten homman. Eli lamppujen asennustakö? No, tämä pitää kataistakin, kato. Toukokuussa viimeinen päivä. Joo. Mutta päästään tänään pyhälle. Päässä. 5 pattia. Se on just vellu se vitonen sieltä. Retkut valmiina lähtöön. Tavaraa on taas niin paljon niin kuin viikonlopuksi lähdössä reissuun. Yön reissu, niin auto täällä on kamassa. Are we ready? We are. Let's go. Mitä sanoo kuski? Katsotaan taloja. Navigaattori nelometä päälle. No, katsoppa meillä on tää print screen. Häh? Mikä? Eihän se ole ollenkaan se mikä siinä laitoit. No me koitin korjata tuossa, kun siinä kävi pikku infossa taakse. Joo, just. No niin, no meipä laitan uudestaan. Selvä hep. Vittu kun se on laittanut mulle väärä osoitteen. No just tätä meidän hommia. Niin no. Ootapa kun korjataan. Ei oo kertakaan, ettei edes kerran tekoista. Joku päivä, että joku meni
meidän pitää saattaa nyt ympäri. Voiko kuinka pitää olla pari steppaa? Ei se ole, taas on 5 kilometriä, ettei taas ei se Joo. Ei risteys, se vaan perille. takaisin päätielle ja sieltä. No joo. Ei taas tarvit ylimääräisiä silmiä. Tää valon näyttäjiä. Niin joo. Kyllä kai tuonne vois mennä, että tuo roskis tuota. No katsotaanpa. Ai kokeillaanko ensin? Kokeillaan ensin. Arkahan on joka ei uskalla. Tuohan olisi kans kova, jos tuo vitun peruutusvalo toimisi, mutta menee se käsikopeilolla saatana tämän verran. No toikka aina tota vähän takaisinpäin. Vittu, me perutaan suoraan sinne tielle asti. Katsotaan saatana. Ei se taitu tuossa tätä penkkoa. Ei taitu. Ottaa lamppu tuonne perään. Niin, oliko tässä vetoukoukku käypä? Onhan siellä jo persettuntumalta sen vaan lunta. Parhaita kun potkun joitakin vielä reissulla. Tää on vähän keskellä. Onneksi on alamäki perään. Niin on, mutta siinä ei vaan siinä ekaan mutkassa taida vielä kääntyä, se pitää saatana perustaa helvettiä. Oliko siinä jossakin ottalampua, niin käypi pyörättää peräkoulusta? Me voin käy. Ei mun selän takana olisi ollut tässä hyllyssä. Olisiko se tai? Ehkä se saatana siihen tai. Kyllähän nyt katoo valot tuohon. Joo, ei tarvitse auttaa. Pitääkö sinne mennä kahtomaan? Kyllä se jos osuu autoon, niin varmaan varansalistimet. Joo, otetaan vähän takaisinpäin. Onko täällä rautaa? Miksi meillä on näitä ammattikuskeja? Tulimme väärään osoitteeseen. Joo. Nyt en muista sitä osoitetta, mutta annettiin kato väärä osoite meille ensin. Olen mitä vuotta on täällä tullut käyttämään bussia, en ole kertaakaan nähnyt, niin täytyy tulla katsomaan. No niin. Joo, tää on meidän retkut reissaa. Jos on somea, jos löytyy... Kyllä, jos löytyy YouTubea, no sieltä näkee ilman mitään. Joo, sitten meillä on Instagrami retkut reissaa ja sitten TikTokkikin on. Niin ei muuta kuin seurailee. Toivotaan, että tuossa on nimittäin tosi pettävät noi reunat tuossa tiessä. Muutaman kerran kun näkin autoon vastaan tulevaa väistämistä, mä oon uponnut tänne. Täytyy toivoa, että se kääntää tästä sillä lähtee. Niin nätisti. Joo, no tuu vaan Joo. Ja neuvomaan ihmeessä. Mistä päin te ootte? Sodankylästä. Että te on kaukaa. Ei olla. Paikallisia. Niin.
Joo, ollaan käyty tällä bussilla Euroviisuissa ja ympäri Suomea. Ja... Ai vitsiläinen. Toi on paha toi järjestämisessä. Katsotaanpa. No on kyllä hyvä kuski. On. Ammattilainen. Kato, kun se on nokkailla tullut, niin kyllä se peräillä pois menee. Niin. Ääna vaan jörkemmin. Oho, äläpä huoli. Kyllä. Ehdottomasti. Kaikki vaan. Käännä kaikki. On jo. Täällä on tilainen. On siitä se taikkuu. Hyvin. Jo siinä. Ai kusi hetki. Ei ollut tekemätön paikka. Ei ollut. Saatiin kuulee lisää seuraajiakin tuossa. Heti kun tulee ongelmia, niin ne alkaa kyttää. Joo, ihmetteli vaan, että no, mutta vissiin väärässä osoitteessa. Juu, ollaan. Toista virheistä oppii. Niin. Oli kato Ante laittanut. Väärä info. Älkää menkö sinne, vaan patikkakuja 4. No, mutta myöhäistä, se onko meille laittanut kylällä joutuu menemään, niin se on, sinne ollaan menossa. Näin se on. Onko ne ennenkin vaihtanut? Ja matka jatkuu. Jaha, siellä aukes. Ja meidän synttärisankari. Terve vaan. Happy birthday. Kiitos. Meillä on tilanne nyt päällä. Vittu, vois olla aika tiukka jotain. On aika mestaria tuon. Osuuko tuohon? Paljon se vajaa matka? Se oli ihan kiinni siinä. Joo. Etuset lähti luistaa, sehän ei tietenkään haittaa, jos se luistaa puolella. Ei se pitäisi saada enemmän leikattua. Onko jossakin hiekotushiekkaa? Sillain reilusti. Varmaan jossakin, mutta se ette missä. Let's find out. No en minä jaksa vittu. Saa nähdä. Vittu, nyt on jännittävät ajat kun. Kyllä. Tuohon se pitäisi saada. Lumilapio! Joo. Tosiaan tässä on mukavana tekijänä on se, että minä varasin tämän ja AirPMP ei kertonut kaikkea. Se ei kertonut, että tuossa on tommonen naapurimökki. Siellä on semmonen naapuriperhe. Eikä. Perhettä, kyllä. Ja. Mutta ne sanoo, että heillä ei kyllä häiritte niin kauan kuin pihalla ei metelyä, niin ei metelyä. Noniin. To be continued. Sovite on tiukka. Tiukka on hyvä, mutta ei väliä voittanutta. Sieltä se tuli. Tää? Kyllä se kato, onneksi ne on kesätassut tuolla eessä, niin se huilaa. Kato, mä oon suunnitellut, että se keula laskee niin kuin näin, kun se luistaa. Joo. Otetaan tilaa vaan, ettei mene Windows 95, meni logo vituiksi. Saran vaivalla tehdessä. Asta se suurimman työntekijä. Niinkin se oli. Jotakin. Saatana lasten lapio. Parempi sekin kuin ei mitään. Tässä on jätket fiilis.
lapio. No vittu tilaa, että tuo mahtuu kääntämään tuo vittu. Oi voi. No joo, tämmönen mesta tosi joo. Mökki oli siisti. Ja tilanteet on vakkaat. Nyt vielä kun bussi saadaan tuosta tuonne. Ja ehkä jos saadaan, eihän tosi leveyden puolesta minä äntiin ja ehkä, joo. Tieten taittumisen puolesta, no joo, mentiin ja no, kokeillaan. Katsotaan mitä tapahtuu. En vittu kattonut sitä hiekotuskia. Mä en kyllä ala enää takaisin kanneen. Saanko me liikutettua vähän tuota katosta Jasu! Miten vittu se sitä liikutat? Pelastin tämän. Ota kiinni jostakin otteen. Hyvinhän te saitte. Taittuu, hyvin tullaan, no mennä. Joo. No niin. Oi Jeesus, toivottavasti se osuu tuohon. Ettei se osu tuohon. Tuohon kulumaan. Kääntää tänne. Mikä tää on oikee? Vielä vaan! Oikealle päin nyt, eli tuonne pitää. Reilusti. Reilusti oikealle. Se saa olla ihan kiinni tuolla penkassa. Ihan kiinni tuolla penkassa. Suorista. No joo, mutta on vähän vaikeasta kulkea ympäri tuolta jo. Jos ottaa kato vähän eteen, niin... Osuu monta kertaa. Pelastin sen, ole hyvä. Mistä se? Kiitos. No tuo jätit keskelle tietä. Aamen. Tää on video. Jeppu, jeppu! Ei lähetäkään! Ei lähetä videoon! Mä huippuilmiö meikäkin tällä on! Kattelee kalamaa tänään! 50. Ollaan vaan. Laivi vetänyt on meidän 100 ollaan. Hyppä kyyti, täällä on paikka Isä ja poika. Elämässä päähän poski sulle. Etupenkin maja täytyy tänään vähän paja. Tuli eilen jätetyksi eikä aamu odotetyksi. Pyörisväärän Simo, jolle iski viina himo reissutöissä. Ysärillä tokas yksin pysäkillä. Matkajohto Janne Faija on nyt ollut rikki. Mut täällä meillä on bileet kädet karaoke rikki. Meininki. Ei meininkiä.
mitään, mutta oota. Ootko? Me nyt pepetaan! Missä Saanko me Niko? laittaa meidän biisin väliin? Et. Me tarviin. No niin, nyt vedä vaan. Ei oo valkoisilla miehillä rytmi hallussa. Äijät ei ainakaan osaa pikku CPRää. Ihmiset kuolee kyllä niiden käsiin. Kelaa Ville, että sä et tai siis hyvässä kunnossa, vaikka Haistapa. tokana tuut. Kaino. Tää meillä bailaa. Mä en oo oikein semmonen. Lähe bailaa. En mä oo oikein semmonen bailaamisen. Tuossa tohon vaan hyppimään, kato bailaa. Ja vielä se vellukin jauhelle. Kato vellukin meni, me vellukaan. Ja minä en tule leveleen. What he said. Mä oon oikein semmonen What he said, en tiedä. Ei tarvitse paljon sanoa. Ei tarvitse vetoa lyödä, että ei oo possaa. Sä muistutat mun jeppi, oot niin kaunis. Haluun sut talliin piilottaa, kaikes rauhas kiilottaa. Ei anna sut puhtaaksikaan, tutkin sun muoto ja pintaa. Sä muistutat mun jeppi, kaikes rauhas kiilottaa. Mä sanon vielä, mä haluun sut piilottaa. Kaikes rauhas kiilottaa. Mä sanon vielä pitää lähteä vissiin vähän kupuukselle ostele teepaitoja. Oot niin kallis, haluun sut talliin piilottaa. Kaikes rauhas kiilottaa, pestää jalkaa. Tutki sun muoto ja pintaa. Sä muistutat mun Toyotaa. Gangsteri, Maailma. sinä tiedät tämän. Gangsterimaailma, tervetuloa. Gangsterimaailmaan, Stefan levyllä on gangstereita. Yo, gangsta, jätkä vittuille, läski Stefalle, brrrr. Kello on siis Hyviä kaljoja. Eikö oo? Oli, kyllä. On. Ja halap. On. Niin se kyllä. Tuommoista saa. Onko tuosta Ruotsista. rostinkalia? Ruotsista neroskalia. En oo nähnyt. Kumps. Maksaa 33. show it to the gram. Mulla oli 24. No tehtäpä tilaa, älä nyt seisossa. Niin kyllähän se oli, mitä teet on, kyllä se on 7 nukuttava sohva, hei. Niin, no 7 nukuttava. Eikö mitä mä sanoin? 7 nukuttava sohva. Joo, sanoin mä niin. Joo. Yritit aina. 7 nukuttava sohva. Tää on kyllä hyvä. Ootko nähnyt? On kyllä hyvä tämmönen 7 nukuttava. Ei tämmönen se pitää olla. Mutta uskaltaako tähän nukahtaa, kun heti jotakin lapdanceja?
Ai ihan kun joku vittu pelkäis saatana semmoista. Kyllä mä enemmän pelkäisin sitä, että joku tulee saatana laittaa teistä munan suun tyyliin. Kassit naamalle. Mä en yhtään ihmettelis. Oisin ite kyllä tekisin niin. Kyllä noteerannut sitäkään mitään. Etkä pelännyt. Eikä joo, en verkkaustaan pelannut, hoksas siitä ilmeestä, että tuo ei kyllä ole moksiskaan tuossa. Ei ollut pelkoa havaittamissa. Ei ota eteen eikä taakse. Tilanne stabiili. Eli vittu. Anteeksi, kun ei kädet kitarraa. Tilanne on stabiili. Ootko Ville mastanut tuolta? Mitä siinä palveluu? Niin. Mankis. Aina mankis. Apina viina. Kyllä minusta tuntuu, että pelaat ainakin enemmän. Täällä on meidän kuvatkin. Ville ja minä. Näytäpä. No, Ville ja minä. No en tiedä kyllä. Apina viina. Se oli sormi. Apina ole viina. Ei tässä ole teitä kumpaakaan. Ei päästy vieläkään purkkiin. Liian tummia. Kato tuolla Joo, ei oo noin isoja pippeleitä. Minkäs se on muuten kulmaraulla vai kiinni tuossa? Joo, kannata lea. White man's problem. Niinpä, kovaa hommaa. On tämä vittu raaka. Niin väsyy. Niin ja. Ei väsyy. Mä en nyt jaksa enää piettää tätä. Katsotaan vaan ton Villassa sitä kissan tässä. Se ei Joo. Niin, että Joku keittää kahvia siitä kissan paskasta. eikö se ole niitä kahvipapuja? Syövät kissat. Niin. Sivetti kissan paskasta. Niin. Joo, se ei ole Se ei ole ihan Eikö ilmassa. niin, joo, se oli sitä, syöttivät niille niitä kahvipapuja. Joo, sitten ne paskat kerätään talteen ja myydään pois. Niin, ja kallista kahvia. Joo. Se oli aika kallista. Ei taas se kuva vastaan. Just ei hyvää. Meillä oli kyllä kissan. Sulla pitää tulla se keppi, koska... Niin joo. Ai huomaa. Niin. Onko? Okei, tallessa, hyvä. Puhelin heilumaan tosi. Mistä tietää, että on seuraava aamu? Siitä kun aukas ne Antilla on tässä nyt niin kuin Villen eilinen yö. Eikä se huomenna pitää olla töissä. Siis mä meinaan niinku, että tuo asento. Niin, joo, kun tämä on 7. Ai mitään, huomenna töissä. Täällä on huomenna töissä. Keskiviikko. Täällä on huomenna töissä. Aivo. No niin Marko, sano tää legendaarinen. Kyllä tää Heikkas on niin väsy. Kiitos. Mitä ei mahu tuohon takkeen? Mä oon mutta syysliin melkein. Niin, ja mennään elektrikään. Jannella on iso peräkotti. Ei niitä pidä miettiä. Niin mä sovin, jos sillä Jannella on iso perässä, että kännykänä pitää huomata niiden luovuutta. Monelta. Vai kahden. Kuvaajalta meni vähän ohi, että... Ei se mitään, hyvin. Olisi pitänyt varmaan kuvata toi äsken, mutta joo. Se oli normisuoritus, ei siinä mitään. Päästiin siellä. Se alkaisi olla videopaketissa ja kiitos niille, jotka jakso tänne asti katsoa. Ja muistakaa ottaa Retkujen YouTube-tilaukseen sekä TikTok-seuraukseen ja Instagramin-seuraukseen, niin ettei jää paitsi näistä tulevista reissuista, mitä on vielä tulossa varmasti paljonkin.